Derivaatan määritelmä on tämä video aiheena, niin kuin otsikosta voi päätellä. Ja siinä on meillä funktio oranssilla, joku funktio ei ole sillä niin väliä, mikä funktio se on, ja sitten on piste x0 tuolla x-akselilla. Ja derivaatan videossa puhuttiin siitä, että derivaatta antaa lukuarvon funktion kasvavuuden jyrkkyydelle tai suuruudelle, ja toisaalta funktion vähenevyyden suuruudelle. Eli jos kuvitellaan, että meillä on hiihtäjä täällä, ja tuo oranssi on hiihtolatu, niin kun hiihtäjä hiihtää vasemmalta oikealle päin, niin jos hiihtäjä menee ylämäkeen, niin funktio on silloin aidosti kasvava, ja derivaatta on positiivinen. Jos hiihtäjä menee alamäkeen, niin silloin funktio on aidosti vähenevä, ja derivaatta on arvoltaan negatiivinen. Jos sitten taas Kuvittele tuonne, että hiihtäjä hiihtää siellä, ja siinä olisi hiihtäjän sukset, niin jos hiihtäjän sukset ottaa vaaka suoraan, niin silloin derivaatta on nolla, niin kuin tuossa tilanteessa kävisi. Ja tämä derivaatan arvo on itse asiassa täsmälleen sama kuin funktiolle haluttuun kohtaan piirretyn tangenttisuoran kulmakerroin. Eli esimerkiksi tuossa kohtaa, funktion derivaatan arvo olisi 1.812. Ja tuolla se funktion derivaatan arvo olisi miinus 4.739. Ja tuolla huipussa, missä on tuommoinen vaakasuorakohta, niin siinä se olisi, no näyttää nyt miinus 0.003, mutta kun sopivasti sattuisi, niin siihen saataisiin myöskin nolla, mutta en nyt ole tarpeeksi tarkka liike mulla tässä. Eli ylämäkeen kun mennään derivaatta on positiivinen, alamäkeen mennään derivaatta on negatiivinen ja jos mennään tasasta, niin derivaatta on nolla. Ja huomio: derivaatta kuvaa hetkellistä muutosnopeutta. Ja hetkellisestä muutosnopeudesta tuttu esimerkki on auton nopeusmittari. Kun katsot auton nopeusmittaria, niin se auton nopeusmittari näyttää sen auton hetkellisen nopeuden aina kullakin hetkellä. Ja sitten kun jarruttaa, niin se nopeusmittarin arvo laskee. Eli hetkellinen nopeus pienenee. Eli nopeus on paikan derivaatta ajan suhteen. Eli kun aika muuttuu, niin kuinka nopeasti muuttuu paikka, jossa ollaan. Jos ajetaan 100 kilometriä tunnissa, niin jos jatketaan sillä nopeudella eteenpäin tunnin verran, niin tunnin päästä ollaan 100 kilometrin päässä. Eli kuinka nopeasti oma sijainti muuttuu, kun aika kuluu. Se oli siis nopeus. Ja nyt palataan taas sieltä moottoritieltä takaisin tämän kuvassa funktion tapaukseen. Ja nyt tuota derivaattafunktio arvoa merkitään tämmöisellä merkinnällä, että jos meillä on funktio f, tuo oranssi, niin sitten laittaa tuonne pilkku, eli f pilkku, ja sitten missä kohdassa, eli funktion f, derivaattafunktion arvo kohdassa x0 on yhtä suuri kuin 1.871. Ja taas jos liikutellaan tätä pistettä, niin saa eri suuruisia derivaattafunktion arvoja. Ja nyt tässä on sellainen yksityiskohta, joka täytyy huomata, että sanalla derivaatta voidaan joko viitata kuvaajalle piirretyn tangentin kulmakertoimen arvoon tai siihen funktioon, joka antaa ulos, eli tuottaa niitä kulmakertoimen arvoja alkuperäiselle funktiolle f mikä se funktio sitten kussakin tapauksessa on. Mutta nyt meidän pitäisi määritellä, että miten tuo tangentti saadaan aikaiseksi. Tässä nyt näyttää ensitoikseen siltä, että sehän voisi ehkä piirtää monellakin tavalla tuohon, tuohon oranssille käyrälle. Mutta todellisuus on, että se voi tehdä täsmälleen yhdellä tavalla. Ja nyt katsotaan, että miten se, mikä se yksi tapa on. Ja tehdään sekantti tänne kuvailla sekantti on semmoinen suora, joka kulkee kuvaajan kahden pisteen kautta. Eli meillä on x0 ja x, ja niitä vastaavat kuvaajan pisteet. Ja laittaa tuo x0 niin, että se on tuossa ykkösessä. Ja sen jälkeen, jos me siirretään tätä x-pistettä lähemmäs ja lähemmäs tuota x0, niin silloin me saadaan tangentti aikaiseksi. Eli jos siirretään x äärettömän lähelle, x0, niin me saadaan tangentti suora aikaiseksi. Eli tuossa oli se aikaisempi tangentti, ne on nyt jo, nyt jo näyttää olevan käytännössä melkeinpä sama suora, ne menee päällekkäin siinä. Ja tähän me tarvitaan nyt raja-arvoa, eli kun me lähdetään määrittämään sitä, että mikä on tuon sekanttisuoran kulmakerroin, eli korkeuden jaettuna sivusuuntaisella siirtymällä, niin mikä on sen suuruus, kun x menee tosi lähelle x 0 Eli kun tuo x ja niin x0 välinen etäisyys lähestyy nollaa, niin mikä on silloin tuo suoran kulmakerroin, eli delta y jaettuna delta x. Eli tätä lähdetään laskemaan. Ja nyt kun me tutkitaan tätä tämmöisen funktion f näkökulmasta, niin me voidaan laittaa tähän näkyviin, että okei, tuo delta y saadaan laskettua korkeusarvojen erotuksena, eli funktioarvo x oli tuolla noin, ja funktioarvo x nollassa, se on tuolla, ja niiden erotuksena saadaan tuo delta y. Ja sitten taas x miinus x nolla, eli tuolla noiden x ja x nolla välinen etäisyys toisistaan saadaan siitä. Eli delta y jaettuna delta x korkeuden muutos sivusuuntaisella siirtymällä. Ja nyt sitten, kun lähdetään viemään tuota x lähemmäs ja lähemmäs x0. Näin. Niin lopulta saadaan sitten arvo tuolle tangentin kulmakertoimelle, tai tässä vaiheessa se on vielä sekantti, mutta kun tarpeeksi lähelle viedään, niin sitä, sitä lopulta tulee tangentti, kun tuo etäisyys menee nollaksi. Ja näyttää siltä, että tuo tässä tapauksessa derivaattafunktion arvo kohdassa x0 on noin 2,2. Eli tarkoittaa sitä, että jos yksi pykälä mennään oikealle päin, niin mentäisiin 2,2 pykälää ylöspäin, jos jatkettaisiin tällä vauhdilla, mikä hetkellisesti tuossa kohtaa on. Eli sillä samalla kasvuvauhdilla. Ja tässä voitaisiin tehdä vielä semmoinen, että zoomaillaan lähemmäs ja lähemmäs ja lähemmäs tuonne noita pisteitä, niin voidaan siirtää tuo no kaksi pistettä edelleen lähemmäs toisiaan ja huomata, että etäisyydet tuolla pienenee, Ja nyt pikkasen meidän tarkkuus on riittämätön 0.002 ja 0.001, niin siitä pitäisi tulla tasaan 2, mutta siinä on pikkasen, puuttuu desimaaleja tässä, eli nämä vihreä ja sininen arvo on pyöristettyjä arvoja ja tuo 2.2 on sitten se, mikä sitten pitäisi tulla. Eli tuolla tavalla, nyt ne ei vieläkään ole kiinni toisissaan, mutta tätä, tätä tämä tarkoittaa, että x lähestyy x0, eli se x ja x0 oli x-akselilla, ja kun x viedään lähemmäs x0, niin silloin tämä vastaava kuvajan piste siirtyy lähemmäs ja lähemmäs myöskin tuota vasemmanpuolimmaista pistettä. Ja nyt kun katsotaan tuota kaavaa, joka tuossa lukee, niin se lukee, että kt, eli kulmakerroin tangentille. Ja vaihdetaan siihen se merkintä, jota sille monesti käytetään, eli että funktion f derivaatan arvo kohdassa x0. Ja sitä merkitään näin. Eli funktion f, derivaatta eli f pilkku kohdassa x0, määritellään näin, että raja-arvo kun x lähestyy x0, tämmöisestä lausekkeesta. Ja tätä lauseketta sanotaan erotusosamääräksi, ja koko oikealta puolta sanotaan erotusosamäärän raja-arvoksi. Ja edelleen siis tuolla osoittajassa on tuo delta y, ja nimitteessä on delta x esitettynä näiden x, x0 ja niitä vastaavien funktioarvojen avulla. Ja kerrotaan sitten tuo sama vielä tänne vasemmalle puolelle muistiinpanon. Eli jos tuo raja-arvo, kun x lähestyy x0, tuosta lausekkeesta, eli erotusosamäärästä, on olemassa, niin sanotaan, että tuo funktio f on derivoituva kohdassa x0. Eli f on olevassa, sille voidaan määrittää derivaatan arvo, derivaatta arvo. Ja tuota derivaata-arvoa merkitään lyhyemmin seuraavalla tavalla. Eli f, tai ylipäätään sen funktion nimi, olipa se sitten g tai h tai mikä vaan, mutta tässä tapauksessa f, eli f, pilkku, ja sitten tuo kohta, jossa sitä derivaatarvoa lasketaan. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi x0. Se x0 voisi olla vaikka ykkönen, niin kuin se tuolla on. Ja nuo kaksi lauseketta, eli tuo raja-arvo ja tämä f-pilkku, niin ne on, jos tuo raja-arvo on olemassa, niin ne on sama asia. Eli jos tuota merkataan vaikka tähdellä, näin, niin sitten tuo on Täsmällään sama asia kuin tuo tähti tuolla. Lopetellaanpas tämä derivointiproseduuri nyt sitten tähän kohtaan.